Tänään me puhumme sellaisesta asiasta kuin Kingi, televisio-ohjaama. Puolitoista vuotta sitten, mä lisäsin semmoisen vlogin, jonka nimi oli Putous on turhin ohjelma, kysymysmerkki. Ja siinä mä siis puhuin siitä, kuinka turhana mä pidän Putousta ja kuinka mä en yhtään dikkaa siitä ideasta ja että ne läpät on tosi huonoja ja niin edespäin. Ja nyt vihdoinkin päästään samanlaisen asian äärelle. Eli tällä kertaa me puhutaan niin kuulusta kuin Kingi. Eli Kingi on siis tämmönen uusi sketsiohjelma, jota pyörii vissiin Maikkarilla. Se pyörii silloin tällä, mä en oikein tiedä milloin, eikä juurikaan kiinnosta. Mutta, Kingi. Eli siinä on siis näitä samoja näyttelijöitä kuin Putouksessa oli silloin, kun Putous alkoi niin kuin ihan ekoa kertaa. Ja sit se Putous loppui ja oli uusi Putous, niin siinä ei ollut enää niitä samoja hahmoja, vaan siinä oli jotain uusia. Ja nyt nämä samat vanhat hahmot on tehnyt tämän Kingin. Ja tämä Kingi, niin suoraan sanottuun se on ihan shaibaa. En osaa vieläkään napustella. Mikä vielä? Enkä tuu koskaan varmaan oppimaan. Miksi se on? No, se on sen takia, koska Putouksessa, siinä ykkösputouksessa, siinä läpät oli niinku, mä en käsitä miten ne oli niin huonoja, mut kun mä näin Kingin, niin mä aloin pitää panit vanhan Putouksen läppiin hyvinä. Mä jopa nauroin niille sisäisesti. Ja tää Putous, eikö siis Kingi, niin se on mun mielestä huvittava, että katsoa semmosia 30-40-vuotiaat aikuisia ihmisiä, koska heittää huonompaa läppää kuin tarha-ikäiset. Saattaa kuulua just jotain. Esimerkiksi, no niillä oli yksi semmonen biisi, kenellä on niitä koiria hirveästi. Tai joku tommonen oli jostain Ahvenanmaalta. Niin se laulo jonkun semmosen biisin, kun siinä olisi pitänyt kuulua jotain semmoista tosi härskiä, niin sit kuulukin vaan kuin ihan normaali sana. Et se niinku oli tehty just sillä tavalla, että kaikki vähänkin kaksi meistä ihmiset on silleen, aa se niinku meinas sano sen, mut sit se sanoikin joku toisen lausun, eikö sana, ja sit ahaa. Ja joo, eli siis se on tosi semmoista kaksimielistä, mitä ne teki. Ja sitten niitten läppien taso on oikeesti ihan tai niinku tarha-ikäis. Mä olisin keksinyt parempaa läppää 5-vuotiaana, kun ne keksii 40-vuotiaana. Se on niinku tosi naurettavaa, että miten niinku aikuiset ihmiset onnistuu niinku tuottamaan noin huonoa läppää. Ja mä oon kuullut tosi monet kaveriltakin, että toi Kingi on aivan shaiba ohjaama. On taas tämmönen samanlainen video kuin silloin Putous on turhin ohjaama kysymysmerkki. Ja mä haluaisin teiltä siis kysyä, että onko teidän mielestä toi Kingi oikeasti hyvä tai ehkä parempi kuin Putous? Tai onko se ihan huono? Miksi on huono? Miksi on hyvä? Kertokaa mulle, miksi on hyvä ohjelma. Mä en tiedä. Mun mielestä mä omistan oikeasti hyvän huumorintajun. Ja niinku, silleen ehkä mun saattaa joskus olla vähän tämmösiä omia läppiä, mitä kukaan muu ei tajua kuin minä. Ja sit mä nauran niille yksin ja kaikki muut pitää mua ihan hulluna. Mut sit tää Kingi, niin mulla on niinku ihan semmonen keskiverto huumorintajua. Mua ei oikeesti ollenkaan naurata ne jutut. Niissä on ollut pari sellaista juttua, millä mä oon vähän naurahtanut. Muuten ne on niinku oikeesti ihan huonoja. Ja niinku, tää ei oo vaan sen takia, että mä haluaisin olla jotenkin niinku erilainen tai mä haluaisin erottua joukosta. Että mä en viha sitä sen takia, vaan mä vihaan sitä vaan ihan oikeesti sen takia, että se on niin huono. Ja mä haluaisin kuulla teidän mielipiteitä tämän Kingin ohjelman takia. Siis Kingin ohjelman niinku. Jos te olette samaa mieltä tämän mun mielipiteen kanssa, että Kingi on huono ohjelma ja niiden läpät on tosi huonoja silleen, niin sanotaan vaikka, että pistäkää peukkuu ylös. Ja jos te ajattelette, että Kingi on oikeasti hyvä ohjelma ja niiden läpät on tosi hyviä, niin laitakaa dislike. Ja kommentoikaa toki ihmeessä myös alas, että mitä mieltä te olette ihan perustein, että ei mitään vaikka Kingi on hyvä tai Kingi on huono. Vaan pistäkää oikeasti perusteet, mä haluaisin oikeasti niinku kuulla teidän mielipiteet, että miksi te tykkäätte tai miksi te ette tykkää. Ja ei siinä. Siinä on ensi videon parissa. Se on moro!